Nyt olisi itse asiassa kolmas päivä putkea, kun mä kuvaan näitä mun tyhjänpäiväisiä höpö-höpö-harjoittelu-ö-logeja. Ja se on sen takia, että kun mulla on 3+3+3 jakonen tällainen hämärä väärin treenaamiskierto, niin tämä B-treenikierto on näitä ehkä sanotaan vähiten väärin treenaamista monen mielestä. Eli tämä on sitä 3x8 kotiin meininkiä. Suoria sarjoja ja suht isoja perusliikkeitä, mutta mä joudun niitä vähän vääntämään. Tämä oli niin mielenkiintoista, että tohtori lähtee menemään. Joo, ja siellä on niinku paikoittain silleen, että mä oon pyrkinyt käyttämään ihan niin basic-liikkeitä kuin vaan pystyn. Mutta 20 treenivuoden jälkeen just ne eniten hinkatut levytanko-liikkeet, barbell basicsit, niin niitä on hinkattu se 20 vuotta. Niissä on syntynyt ylikulumia todennäköisesti. Ja sitten ylipäänsäkään suoralla levytangolla tehtävät vapaapainoliikkeet ei ole melkein kenellekään niitä ergonomisimpia mahdollisia, vaan esimerkiksi käsipainoilla vähän vastaavat on automaattisesti vähän luonnollisempia, että sä saat ranteiden asennon säädettyä just sun keholle sopivaksi ja se liikekin on vapaampi. Niin esimerkiksi tänään, kun mulla on yläkropan vetävät, ei siinä ole kuin 5 liikettä, joista 4 on vetoliikkeitä. Ja sitten ihan viimeisenä mä teen vähän myötäalteen hauiskääntöä, koska se sattuu tuollaisissa 18 sarjoissa vähemmän kuin ihan supinoitu hauiskääntö. Mutta semi-basic treeni, se on 3x8 meiningillä ja kotiin yläkropan vetäviä ja ihan siinä sen ihmeellisempää muuta kuin tää latari naamariin. Ja salin puolelle harjoittelemaan väärin. Nyt on taas niin myöhäistä, että meitsikin on ehtinyt tekemään vanhaa Raihnasen lämmittelyt. Täällä on tällainen kahden Juhon painonnostoparty. Ne on kerpo. Smears Weightlifting Club, vai mikä tää on? Tervetuloa. Te olette oikein asetellut hyvin tälleen tähän tällaiset pienet kulkuesteet tähän. Tähän oma platformi, mistä ei kuljeta edestä silloin, kun jätkät nostaa naama tonne suuntaan. Tää ei oo peilibodausta. Voi katkon peilittely, mulla on mutahti toi tuolta. Aivan, teillä on siinä ihan tollanen, joo, näin. Niin mä aiemmin nähnytkin toi jossain vaiheessa. Nämä herrat harjoittelee hyvin toiminnallisesti ja räjähtävästi ja kaikkea sellaista, mitä mä en enää ikimaailmassa pysty tekemään, koska olen liian vanha ja raihnainen. Mutta mä voin tehdä höpö-höpö-liikkeitä pienillä painoilla, kuten nyt. Mulla on ensimmäisenä tosiaan ihan seal row. Ja mulla on tollanen pikku viritelmä tossa, no, että mä saan täällä alakerrassa tehtyä ton, koska mä joudun ehkä kärkisarjassa käyttää 40 kässäreitä ja yläkerrasta ei löydy kuin 3.5. Siellä olisi muuten kyllä se zero penkki. Mutta jos ei löydy sellaista, niin voi tollasia ihme viritelmiä kasailla ja leikkiä oman elämänsä insinööriä. Väärin se menee joka tapauksessa, niin ihan sama mitä tekee. Mä tein zerota alun perin aika pitkään ihan tangolla, koska niin kuin sanottu, niin meiltä löytyy se sitäkin varten oleva penkki Meijeri yläkerrasta. Ja itse asiassa jopa sellainen aika hyvä kulmatanko siihen, että saa ihan täyden liikeradan eikä tanko osu tuohon penkin alaosaan. Mutta niinkin hyvä liike kuin se on, niin se rupesi jostain syystä ärsyttämään mulla hauiksen jännettä. Ja mä vaihdoin ihan suosiolla tähän käsipainon versioon ja tää ei oo mulla aiheuttanut oikeastaan mitään probleemia. Tässähän näkeekin hyvin tänne, että miten toi viritelmä kannattaa rakentaa. Siinä on ihan vaan säädettävä vinopenkki, jonka se jalkapää nostetaan. Tässä mä oon laittanut steppilaudan päälle, mutta voi laittaa vaikka toisen tasapenkin päälle. Niin silloin se nostaa sitä sopivasti, että siinä pystyy myös noita soutuja tekemään. Ja nyt tää liike on aika yksinkertainen, että siitä vaan soudetaan kyynärpäät reippaasti taakse, vedetään ylhäällä, että siinä lavat liikkuu. Ja jotta tää olisi selkäsoutu, niin kuitenkin kyynärpäät melko lailla vartalon linjan mukaisesti. Kuinka pitkään teidän painonnostopartit yleensä kestää? 2-3 tuntia. No sehän on pääasiassa taitoharjoittelua. Se on sitä, joo. Joka ehkä vaatii vähän voimaa, mutta kyllä siinä tulee vähän sitäkin harjoitettua. Vitut. Tulee. Me tehdään yleensä viimeinen liike on kyykky tai etukyykky. Niin, mutta se ei ole enää painonnostoharjoittelua. Ei, se on sitten vähän niinku se on niinku bodausta. Se on vähän niinku sullakin. Sulla on vimppaliike tapaa kyykky. Niin no vähän samalla tavalla, joo. Siis ihan samalla tavalla. Ihan samalla tavalla, joo. Joo, mä pääsin eroon noista käsipaino zeroista ja sitten olisi leuan vetoa.
mikä on mulla muuten itse asiassa yllättävän toimiva liike ollut koko 20 vuotta, kun olen yrittänyt räpiköinä salilla, mutta alan olla sen verran ilmeisesti ylikulunut jopa myötäolten leukojen tekemisestä, että se ei oikein suoralla tangolla onnistu, niin mun olkapäille ja ranteelle ja kyynärpäille ja sun muille, niin ystävällisin versio nykyisin on käyttää tällaisia, onneksi meiltä meijus kymiltä löytyviä rotaatiokahvoja, eli no ehkä vähän vastaa sitä, jos tekisi vaikka renkailla leukoja. Huomattavasti, jos joku vei mun paikan. Sitten se nyt matkii siellä tällaista jotain hyvin väärin treenaamisen kuvaa. Joo, ei se. Mä jatkan omia höpöilyjäni ja mä saatan käyttää ainakin yhdessä sarjassa niinkin hurjaa lisäpainoa kuin 5 kiloa. Se riittää. Leon veto on siinä mielessä jännä liike meikäläisellä aina ollut, että se on ehkä yksittäisistä selkäliikkeistä se, mitä mä oon 20 treenivuoden aikana tehnyt kaikkein eniten, mutta silti mä oon siinä äärimmäisen heikko. Ja tämä nykyään tosiaan ei edes pysty edes tekemään sitten sitä perusmyötäotetta. Mä joutun käyttämään noita rotaatiokahvoja, jos haluaa, että se ei ärsytä mitään ranteita tai olkapäitä. Mutta silti mä tykkään tehdä tota edelleen, koska onhan toi nyt ihan mahtava lapsidominantti raskas perusselkäliike. Painonnosto ihan. Sille ihan saatana pienen painoa silleen vaan, että nyt tää tempaus tehdään sivuolkapäillä ja missään muualla ei taas tuntuu. Ja mä haluan siellä muun muassa rohkuita tempauksen. Okei. Tuntuma painonnosto. Sitten kun pääsit tekemään nettikursseja siitä myymään niitä, hyvä idea, hämmentyneille alasteille. Te vaan tarvitte joku tyypi, joka niin pärjää siinä lajissa helvetin hyvin. Ja maksatte sille vähän, että ehdokas saa teidän systeemiin, niin menestys on taattu. Ja sillä pitää olla hyvä Instagramin tili. Meillä on PM. Joo, tässä mä rupesin itse asiassa käyttää jopa pientä lisäpainoa, mutta mulla on hirveä ero oikeastaan leukojen suorittamisessa siihen, mitä mä tein ehkä ensimmäisen 10 vuoden ajan. Et silloin mä vaan vedin itteni alhaalta ylös. En kauheasti miettinyt, millä lihaksilla se tapahtuu, koska mulla kuitenkin selkä ottaa hyvin vastaan. Nykyisin se on ehkä pikkasen enemmän sellaista selällä supistelua. Tuo on sellainen megaperset zoomaus, tuosta on bikini mun jätti, kalpenee kateudesta. Joo, tää viimeinen sarja leuoissa, niin ehkä vähän jopa yllätti mua itseäni, että mä sain siinä niinkin hulppeen lisäpainon kuin 10 käyttöön ja silti meni ihan hyvin selälle. Nämä ylhäältä tulevat vetoliikkeet, koska nämä venyttää latseja aika voimakkaasti, niin mä harvemmin ainakaan näitä lyhyempiä sarjoja tykkään tehdä ensimmäisenä treenissä, että tässäkin tää oli vasta noiden zero käsipainojen jälkeen. Mut silloin oli jo hyvin lämpöä päällä, niin pystyy vähän jo repimään sitä venytystä latseille. Tarkkaa tekniikkasyyniä. Treenin aikana kaikki arvioidaan heti jälkikäteen video. Heti voi korjata seuraavaan sarjaan. No kyllä mä sen ehkä tossa touhussa ymmärrän. Mulla taas jatkuu zero viritelmäpenkin käyttö. Eli nyt on vaan puolet pienen painot, koska tehdään taka-alkapää soutuu. Se ero on kuitenkin siinä, että se vedetään aika kyynärpäät leveellä enemmän kohti naamaa kuin ehkä jotain rintaa tai vatsaa tossa selkä. No toi on vaan oikeesti mun mielestä niin loistava toi Seal Row -penkki. Varsinkin kun mä olin sen jo tohon viritellyt, niin se on mulla tässä kyseisessä treenissä ollut jo jonkin aikaa, että sitten mä vaan käytän sen uudelleen takaolkapäille. Ja tästä kulmasta ehkä jo pikkasen näkee, että mä en vedä kyynärpäitä niin kuin vartalon suuntaisesti, jolloin se osuisi enemmän latseihin ja selkään, vaan ne kyynärpäät viedään tuonne aika voimakkaasti ihan suoraan sivulle. Ja silloin se väkisinkin siirtää rasitusta aika lailla takaolkapäille, mutta totta kai koska tämä on moninivelliike, soutuliike, niin tuossa tulee koko yläselkä messiin, että sitä ei voi mitenkään eristävänä liikkeenä miettiä jollekin takaolkapäille, eikä tarkoituskaan. Et se on vaan pointtina saada vähän jotain raskasta rasitusta myös takaolkapäille, ja siihen moninivelliikkeet on mun mielestä parempi kuin jotkut viparit. Joo, siinä tuli
Tämä on siis niin kuin selkäliikkeet, vielä takaolkapäät kautta yläselkä duunattu, mutta moninivelliikkeistä ei vielä luovuta. Nyt olisi vielä hauiksille lyhyttä sarjaa, mutta koska mulla ei varsinkaan tuo hauiksen jänne oikein tykkää mistään, no suoranaisista hauiskäännöistä hirveän lyhyissä sarjoissa. Mä teen ensimmäisenä tässä hauiksille yhden käden hauis ylätaljaa, eli mä oon virittänyt siihen tuo pyörimättömän V-soutukahva ja siitä sitten vaan sellaisen supinaatiolla lähtee vetämään, että se menee aika 50-50 mulla latseille ja hauiksille. Ja pienen nouseva pyramidi, niin se on mun mielestä turvallisempi tehdä jotain kasin sarjaa siinä kuin, että mä ottaisin jonkun käsipaino tai tanko hauiskäännön. Joo, tässä jatkuu tää sama periaate, mut vaihtuvaan lihas, eli koska tulee tollasia 6-18 on suoria sarjoja ja ei ole ihan sellaisella super eristävällä meiningillä, vaikka mä yritän tässä keskittyä tosi hyvin, koska tää on nimenomaan hauiksille tehtävä yhden käden ylätalja. Ja mä yritän saada sen puristettua silleen, että se menee vähintään yhtä paljon hauiksille kuin se menisi latseille. Ja se mitä mä käytän tässä hyväkseni ihan teknisesti on toi supinaatio. Eli jos katsoo tarkkaan, niin mä käännän rannetta sellaisesta ylhäällä lähtevästä myötäotteesta niin aika voimakkaaseen vastaotteeseen tuolla alhaalla, jolloin siinä tulee aika hyvä, no kirjaimellisesti supinaatio sillä ranteella, ja se on sitten taas hauiksen toinen funktio sen olkavarren koukistuksen lisäksi. Ja vaikka mulla on huonosti aktivoituvat hauikset ja tosi helposti aktivoituvat latsit, niin tämä on ollut mulle yllättävän pätevä, miten hyvin mä saan menemään tämän silti hauiksille. Ja varsinkin mulla, koska hauiksen jänne ei oikein tykkää mistään superlyhyistä sarjoista, jos siellä on yhtään kuormaa käytössä, niin tämä on taas sellainen, koska tämä on moninivelliike, niin siinä se 6-8 sarjojen tekeminen on huomattavasti luontaisempaa. Ja tämä ei ole mulle aiheuttanut mitään kipuja, vaikka on mennyt tässä jossain kohtaa mulle ihan kohtuullisiin kuormiinkin. Ja totta kai, vaikka tää nyt onkin periaatteessa hauiksille tehtävä hauisylätalja, niin kyllä mä lasken tämän silleen, että tähän treenin kokonaissuunnittelussa mä oon ottanut sen huomioon, että kyllähän tästäkin tulee sitten latseille. Mun mielestä se on myös ihan suoraa työtä. Ja tää on tällainen hyvä kokonaisuus siinä mielessä tää treeni, että tässä tulee kuitenkin 4 ihan vetoliikettä, moninivelliikettä, ja sitten vasta siellä ihan lopussa niin vähän hinkkaillaan hauiksille vielä yksinivelliikkeellä. Jos joku miettii, minkä takia mä käytän nimenomaan tuota V-kahvaa, enkä laittaisi vaikka yhden käden sellaista ristikkäistaljan kahvaa tuohon, niin se ristikkäistaljan kahva pyörii kädessä. Ja okei, vaikka se saattaisi vähän lisätä silloin forkkujen aktivaatiota, koska sä joudut enemmän grippaamaan sitä pyörivää kahvaa, niin mä en tykkää keskittyä ihan siihen hommaan missään vetoliikkeessä, vaan sen takia just toi pyörimätön kahva käteen, että voi, et siinä on, siitä saa paremman otteen, se ei niin pahasti hapota forkkuja. Ehkä mun kannattaisi ottaa siinä se pyörimä, niin saisi jotain duunia noille mun säälittäville forkuille. No niin, nyt on kyllä kaikki moninivelliikkeet tehtynä, jäljellä ei ole kuin yksi hömpötys. Eli mä teen hauiksille vielä pari sarjaa, mutta tosiaan nämä, jos yrittää tehdä jotain taas sitä 6-18 sarjaa, niin mulla ei normaali supinoitu hauiskääntö oikein, se tuntuu aika ärhäkältä tuossa hauiksen jänteessä, niin mä säästän ne normaalit hauiskäännöt noihin pidempien sarjojen treeneihin, ja nyt mä teen tässä hauista myötäotteella, ei sekään huono liike ole, ja siihen kun mä oon laiska, niin mä en jaksa virittää tankoja, vaan mä käytän näitä valmiiksi ladattuja lyhyempiä tankoja. En oo edes varma, että olisiko tää fysiologisesti NS-tarpeellinen liike tän treenin lopulla. Että kyllä tuolla on tullut yläkovan vetäville aika hyvin noissa 4 moninivelliikkeessä sellainen peruskova rasitus, mitä tällä treenillä haetaan. Mutta koska noi hauikset ja forkut on mulla aina ollut ehkä kehon huonoimmat lihakset, niin ei sen ainakaan haittaa siellä. Mä teen pari sarjaa sitten tuota hauiskääntöä. Ja niin kuin sanottu, niin toi myötäoteversio hauiskäännöstä, mikä paljon enemmän työstää sitten oikeastaan brachioradiaalista ja brachiaalista, toki myös hauista jonkin verran, niin mulla se on yllättävän hyvin kestää nämä lyhyemmätkin sarjat.
takana joku hiippari. Mihin sä oikein menet, kun ei sulla ole kiire metroa? Kiire syömään kanaa riisiä, että katabolinen tila lakkaa. Joo, mulla kirjaimellisesti hieman kiire, että ehtii tuohon viimeiseen metroon takaisin kämpille. Mutta harjoitus oli ihan ok, ihan semi onnistunut. Ei ainakaan käynyt mitään. Ei loukkaantumisia eikä mitään sellaista, niin se on aina voitto. Ja siinä sai pääasiassa 3x8 kotiin meiningillä tehtyä yläkropan vetävät. Ainoa ehkä, missä tuli pikkasen ahnehdittua painoja, niin oli itse asiassa se ihan viimeinen hauiskääntösarja. Se olisi ihan suoraan sanottuna ollut parpialla 25 kilolla. 30 kiloa jopa mulla olisi vähän liikaa se hauiksen jänne, ja oikein tykännyt siitä. Mutta muilta olisi ihan jees. Eli tolta näyttää meikäläisen tää lyhyehköjen sarjojen kolmijakoinen kierto. Ja sitten ne kaksi muuta kolmijakoista kiertoa, niin siellä sitten on pidempää sarjaa ja jotain klusterihössötystä sun muuta. Ja niitä vaan pyöritellään. Eipä sen ihmeellisempää. Hyvin ehtii vielä 3 minsalle.